Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja nyt kun mä kuvaan tätä, niin kello on noin 5.55 aamulla ja alkamassa on muutaman päivän retki Utöön. Ja noin tunnin huonosti nukutuilla yöunilla, no eikä bussi saa nukuttua, mutta joo, vielä ei ihan oikein kielen kannattaisi laulaa aamulla, mutta joka tapauksessa bussille olen menossa ja tästä tulee tosi mielenkiintoinen ja jännittävä reissu. Ja tämä on näitä Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen mahtavia retkiä ja tällä kertaa tosiaan Utöön, joka on mulle aivan uusi kohde, en ole koskaan ennen siellä käynyt ja jännittävää ja saa nähdä, tästä tulee seikkailuretki kauas saarelle, kaukana kaikesta. Tosi mielenkiintoista. Hei, kiva kun oot mukana. Let's go! No niin, meillä matka on edennyt. Olemme täällä yhteysaluksella kohti Utöötä matkalla, mutta on monen tunnin matka. Näytänpä tästä nyt vielä pieni hetki. Paita lähtee tuulessa lentoon. Eli täällä on tää saariston kartta. Niin täällä, onnistunkohan näyttämään, täällä on Utö, ihan täällä kartan alareunassa niin kaukana kun kartalle mahtuu. Eli täällä on tätä Turun ja Nauvon saaristoa. Ja me ollaan menossa nyt täältä tätä reittiä. Tuolta ja toi. Eli Nöttöön, Aspöön ja Jurmon kautta Utöön tonne ollaan menossa ja pieni hetki näytän miltä maisemat näyttää. Saan vähän tätä karttaa kasaan. Noin. Pieni hetki. Tää on täällä tuulisissa olosuhteissa vähän jännittävää nyt tää. Siellä olisi paljon ihania saaria, joihin olisi ihana päästä. Ja ihan nopeasti näytän tästä tänne. Eli ihan tämmönen perinteisen näköinen yhteysalus, mutta nyt varmaan toi tuuli ottaa tähän niin, että en kuvaa tässä kohtaa enempää. Matka jatkuu. No niin, me on tällä yhteysaluksella nyt pysähdytty ensin Nöttössä ja sitten Aspöössä. Ja olen niin lumoutunut ollut näistä saaristomaisemista, että unohdin ihan vallan näistä pysähdyksistä kuvata tuolta saarimaisemaa. Tuolla muuten näkyy Joutsen lipu tuolla. Näkyyköhän siihen kameraan tuolla. Niin voi että sentään. No näin nyt kävi, että en huomannut niistä kuvata sitä menoa. Mutta katsotaan, eikö tässä muistaakseni oli vielä joku pysähdys sitten ennen Utöötä, niin sitten yritän Sitten Jurmosta kuvataan tähän videolle. Tästä sain apuja vierestä, niin sitten koska tässä on tämmöisiä asumattomia saaria, niin kuin näette, niin kuvataan nyt niitä tässä sitten vähän merimaisemaa. Niin Jurmosta sitten kuvataan videomateriaalia. Voi harmi, kun nyt unohtui, mutta ei mahda mitään. Tän näköistä saarimaisemaa. Aika jännä, tuolla on tommonen tosi iso kivi tai kallionlohkare tommonen ja se on ihan oranssin värinen. Onkohan siinä jotain mitähän siinä on ja miksi se on noin oranssi? Tuolla näkyy. Joo, mutta tämmöistä merimaisemaa tässä nyt on. Ja
Oi, että kun mä unohdin ne Nöttöön ja Aspöön kuvata, mutta no ehkä paluumatkalla sitten voisi kuvata. Jos me paluumatkalla pysähdytään niissä, niin sitten voisi vaikka kuvata. Mutta nyt mä laitan tämän vähäksi aikaa kameran pois, koska en tiedä miten toi tuuli mahtaa ottaa taas tähän ääneen, niin palataan Jurmossa asiaan. No niin, nyt sitten otetaan saaripysäkkeä vähän tästä takaisin ja saavumme Jurmoon. Eli tämän näköistä maisemaa on Jurmossa. Onpa söpö pieni aallonmurtaja tuossa. Nämä on kaikki saaret ollut vähän erinäköisiä rakennuksia ja erinäköistä maisemaa. Tän näköistä. Jatketaan kohta. No niin, tässä nyt tulee aikamoiset äänet. Katsotaan, tarttuuko ääni nauhalle, mutta tämän näköistä maisemaa on Jurmo. Nämä kaikki saaret tosiaan vähän erinäköisiä ollut. Täytyy kuvata niitä Nöttöötä ja Aspöötä sitten, kun tullaan vaikka takaisinpäin, niin näette, että mitä tarkoitan, mutta hyvinkin erinäköistä saarimaisemaa ollut. Eli tämän näköistä maisemaa on Jurmo. Ja seuraava etappi onkin sitten Uuttää. Se on niin kaukana tuolla merellä, että hyvä kun mahtuu karttaan, mutta se on sitten meidän kohde. Tuolla lukeekin näköjään ihan tuo Jurmon kyltti, mutta nämä on monet niin kuluneita. Onko meri ja aallot sitten kuluttanut tekstit pois, että hyvä kun saa mitään selvää noista kylteistä. Ja nyt saavutaan määränpäähän eli Uuttööhön. Joo, nyt lähdetään matkatavaroita hakemaan tuolta ja siinä on ensimmäinen kosketus nyt Uuttööhön. Jee, olemme todella kaukana ulkomerellä täällä. No niin, olemme Uuttöössä. Tuolla jää toi yhteysalus tonne. Merinäkymää tämän näköistä ja vähän muutakin näkymää täältä saarelta. Oho, täällä on tienviittakin. Hauska. No niin, alus lähtee takaisin ja me jäädään tänne. Tästä tulee mielenkiintoinen seikkailu. Meidän matkatavarat viedään tässä. Siinä menee meidän matkatavarat hotellin eteen ja sieltä me ne saadaan. Ihan kiva, ettei tarvii kädessä kantaa. Wow, mielenkiintoinen seikkailu edessä. Let's go. Ja tämä oli sitten Tiina, koska äiti muistaa, kun ne sitten istui siellä koko luokka ja koko tunnin, niin kaikki lähti mielellään ulos välitunnille, koska lämpiessä, kun jalat lämmitti ja sisällä oli lämmintä, niin tämä hylkeen nahka, se haisi traanille ja se oli kauhea haju lopputunnista aina, sillä lailla jatkaa sitä. Mutta tästä me jatketaan. Alussa kertoo mun piti. Täällähän on sitten vuotetuulelle, joka oli keväällä vallitseva tuuli, ja antoi suojaa kumpaakin. Ja tästä mentiin sitten jompaan kumpaan suuntaan kalaan. Täällä on sitten nämä puut 30-luvulla istutettu, mutta silloin rakennettiin ensin silta tästä yli. Ja 36 vuoden myötä sitten, kun
saa jouluksi sienisalattia. Aina pitää omat paikat, kyllä muutkin tietää. No niin, tässä ollaan ja tässä kun seistään, niin tännehän valuu alas ja siinä on vanha merenpohja. Vanha Östervik padottiin 1920-luvulla, että saataisiin maata, heinää ja vähän peltoa, perunaa maata varten. Mutta silti se on yhä siellä keskellä hyvin kosteelta. Ja syksyisin kun vesi nousee, niin sieltä vesi nousee myös sinne niittyalueelle. Ja kun sataa. Ja täällä nyt ei paljon näy tuonne polun päätyyn, koska puut ovat kasvaneet ja pitäneet, että se on niin mukavaa, kun siellä on kertynyt merenpohjaa ja maata on jotain, että ne ovat saaneet juuret jonnekin. Mutta kun tuota polkua jatkaa, niin sinne pääsee sitten Uttöön hautausmaalle. Ja sen perustettu vasta vuonna 1962. Ja sitä ennen uttöläiset haudattiin Jurmossa. Vieläkin on perheitä, joiden sukurahaudat on Jurmossa ja siellä haudataan nyt modernissa ajassa. Sieltä on tuotu hiekka sieltä ison lauttayhteyden välistä sieltä Paraisten puolelta Lilmeelestä tänne, koska täällä ei ollut maata, mitä sitten niin kaivaa nämä ruumiit. Kun lakea pistää maahan, niin kivet tulee vastaan. Täällä on hyvin pieni humuskerrostuma. Ja kivet otettiin tässä. Tämä on muinaisranta ja tämä on uloin, voidaan sanoa, että mantereelta oleva muinaisranta, koska tämä on myös uloin osa salpausseltä muodostelmaa. Se alkaa tuolta kalliolta eteläkärjestä ja on muodostunut sitten tänne. Jää on luultavasti sitten taas jäätynyt ja painannut tätä maata alas. Täällä alla on kiveä. Sitten se jatkuu Jurmonsaarena. Tiedän jo, että on jo silläkin sivulla sanotaan, että Jurmo on Salpausselän uloin uloke. Mutta nythän on ollut osa Jurmon kylää, niin annetaan se olla sillä lailla. Ei tarvitse sillä sotia. Eli ennen vanhaan ruohoja myös, jotka olivat, ja heiniä, jotka olivat sellaisia, jotka ei Suomessakaan kasvaneet. Ne olivat luultavasti tulleet Ukrainasta tänne näiden viljasäkkien kanssa, kun venäläiset sotilaat saivat provianttia sieltä heidän viljalaaristaan. Ja näin sitten siemenet putosi tänne ja siksi täällä voi löytää kaikenlaisia erilaisia ruohoja. Kuten olette huomanneet tässä pitkin matkaa jo, niin nämä katajat, niin eihän meillä kauheasti pylväskatajia ole, koska tuuli painaa. Ja painaa tietenkin puitakin vähän tiettyyn suuntaan. Lounaistuuli siis 5/8 kaikista tuulista ja sitten vähän lännempää ja vähän etelämpää, niin tuoltahan kaikki tulee ja se tahtoo mennä poispäin. Ja täällä sitten myös sitten on kysytty, että paljonko ruotsia täällä oli. No aluksihan sitten oli 2, jotka sitten lisääntyi 4. Ja yhdessä vaiheessa jo sanotaan 1800-luvun puolivälin jälkeen niin oli jo 10 varsinaista ruotsia ja sitten oli paljon luotsioppilaita. Joskus ei tullut luotsin virkaa, joten sitten oltiin iäkkäänäkin vielä vain luotsioppilaana. Nykyisinkin on luotsioppilas, mutta hän ei joudu olemaan kauhean kauan luotsioppilas. Hän on ehkä 6 kuukautta, koska luotsi tänä päivänä ei kulje isän kanssa ja opi näitä väyliä, vaan hän kulkee sitten toisen luotsin kanssa ja harjoittelee tiettyä väyläpätkää esimerkiksi täältä Uttöstä Turkuun 6 kuukautta. Ja hänellä on taustalla jo merikapteenin tutkinto, eli monta vuotta opiskellut ja sitten seilannut merellä. Yhteen aikaan oli vaatimus, että piti olla vähintään 10 vuotta meripäiviä, eli se tarkoittaa aika paljon. Ja sitten kun se 6 kuukautta on harjoiteltu edes takaisin eri vuoden aikanakin ja eri vuorokauden aikana, niin sitten suoritetaan luotsaustutkinto ja sen jälkeen sitten saadaan luotsata juuri se pätkä. Ei enää mennä mitään Uttöä Isokariin luotsaamaan, vaan silloin pitää harjoitella sekin, että saa pätevyyden. Myös Uttöön Naantali Synäväylä, eli 15-metrinen väylä, joka räjäytettiin täällä 90-luvun taitteessa ja saatiin sillä lailla kaikki Tanskansalmien läpi kulkevat alukset myös Naantaliin. Mutta sitten myös Uttöön Hankoväylä esimerkiksi. No niin, meillä on yö nukuttu ja on seuraava aamu ja ollaan näissä maisemissa.
meidän lintuopas täällä kertomassa näistä saaren ja lähistön lintuasioista. Eli tossa on toi Uuttöön majakka. Tuolla. Tossa on luotsiasema. Ja sitten tuolla on meidän ryhmää. Aamuinen Uuttö. No niin, me ollaan nyt menossa tuonne niemen kärkeen, eli tuolla on toi Uuttöön majakka, minkä juurella aamulla oltiin ja katseltiin sieltä merelle päin ja sitten tänne niemen kärkeen päin. Tuossa on muuten tuon helikopterin laskeutumispaikka tuossa, mutta nyt me lähdetään tuonne niemen kärkeen päin menemään, niin otetaanpa sieltä kohta maisemakuvaa. Tuolla näkyy tuo rukoushuone ja saaren upeata luontoa. No niin, vielä pakko ottaa täältä päin. Siis tää on niin upeata tää Uuttöön luonto. Jos katsoo, täällä on niinku kanervia ja sitten katajaa. Eli tän näköistä maastoa, kivilohkareita. Tuossa on tuonne näkymä merelle päin tonne. Mut ihan mielettömän upeata luontoa täällä. Ja tuonne toiselle puolelle sitten, jos näitä historiallisia jäännöksiä, mitä täällä nyt on. Wow. Meinattiin äsken kävellä vähän harhaan tuonne väärään suuntaan, kun tarkoitus oli mennäkin tämän näköistä tietä tänne niemen kärkeen. Mutta että tää on hienoa tää luonto täällä. Oi että tää on niin hieno. Ja tuolla näkyy toi Uuttöön kylä tavallaan ja sitten tuolla näkyy toi majakka ja sitten tuolla puun takana toi luotsiasema. Näkymää merellä. No niin, otetaanpa taas Uuttöön upeasta luonnosta kuvaa. Tuolla näkyy nyt noi majakka ja luotsiasema tuolla. Saadaan upeaa luontoa. No niin, ja taas tätä upeata Uuttöön luontoa ja näkymää merelle. Tää niemen kärki, missä me nyt ollaan, niin täällä lintujen pesintäaikaan tänne ei ymmärtääkseni saa tulla, eli heinäkuun loppuun asti, mutta sitten ei nyt elokuulla, niin nyt saa taas tulla. Ja kattokaapa, tuolla näkyy tavallaan Uuttöön toi kylä. Siellä on majakka, luotsiasema, merelle. Näillä luodoilla on lintuja täällä paljon ja onhan täällä ihan mielettömiä niin kuin historiallisia tommosia rakennelmia täällä. Wow. Ja tosiaan silloin kun Estonian onnettomuus tapahtui, niin Uuttö oli lähin saari, lähin paikka, mihin näitä onnettomuuden uhreja sitten tuotiin ja sekä vainajia että sitten vielä elossa olevia, niin Uuttööhön sitten tänne tuotiin, että täällä ei varsinaista tämmöistä mitään muistomerkkiä täällä ei Estonian uhreille ole, mutta on joku semmoinen penkki tuolla jossakin rannassa, että missä voi sitten
istuskella ja muistella heitä, mutta on kyllä ihan taas niin kuin omanlaisensa saari ja ihan erilainen kuin minusta kuin mitkään muut, missä on tullut käytyä. Aamulla tosiaan toi lintuopas kertoi meille näistä alueen linnustosta ja kyllä täällä on, niin kuin, on vilkas lintuelämä ja luontoelämä kyllä. Wow. Eli saaren luonto on upea ja maisemat on upeat ja muut, mutta valitettavasti näistä hotelli- ja ravintolapalveluista ei voi sanoa samaa, mutta mä juttelen niistä sitten myöhemmin. Mietin, että miten tiivistän ajatuksiani niistä. Et palaan niihin sitten myöhemmin, mutta luonto on täällä upea. Nyt me ollaan täällä ihan täällä Uutön saaren eteläkärjessä, eli tuolla näkyy kylä ja majakka, luotsiasema, meri, mielettömät nämä kalliot täällä, luoto tuolla ja lintuja siellä, voi meri. Loiskuti. Olisikohan toikin sitä ahdinpartaa, mitä oli muistatteko Melkkivideolla oli tuommoista, voisi olla ahdinpartaa toi vihreä levä tuolla. Ollaan nyt täällä Uuttöön saaren eteläkärjessä, kun eteläkärkeen vain voi jalalla astua. Aallot lyö kallioihin ja voi että mä voisin istua täällä vaikka tuntitolkulla. Meri. Oho. Wow. Oh. Täällä kasvaa merikaalia. Ihana merikaali. Oi että. Ihanan värinen ja ihanan näköinen kasvi.
niin mä ajattelin vähän tehdä päivitystä. Tuolla on nyt sitten se hotelli, mistä mä kohta kerron. Eli House Hotel uutta tuolla. Ja kuten aikaisemmin jo sanoin, mä juttelen tässä samalla ja näytän tätä matkaa tuonne Uuttoon kylälle ja tuonne Majakalle. No niin, Uutö kohteena ihana, ihan tosi ihana. Täällä on todella upea luonto, meri on ihana saari. Mielenkiintoisia kohtaamisia ollut saarelaisten kanssa. Paikkana tosi ihana. Mutta nyt täytyy sanoa, että annan ihan rehellistä palautetta Uuttöön, tämän House Hotel Uuttöön hotelli- ja majoitus- ja ravintolapalveluista. Tämä on ihan ala-arvoinen setti. Tämä hotelli majoitusyritys on vaihtanut omistajaa tässä jokin aika sitten, siis ehkä joitakin kuukausia sitten. Ja meitä on melkein 60 hengen ryhmä. Ja me ei suinkaan saatu niinku ihan sellaisia hotellimajoitus- tai paikkoja, mitä oltiin niinku sovittu ja tilattu. Ja osa huoneista oli siivoamatta ja vaikka mitä, että näin. Mutta suurin kritiikkini kohdistuu, otetaan tuosta muuten pari roskaa samalla pois, noin. Niin suurin kritiikkini kohdistuu tähän ravintolapalveluihin ja oikeastaan ehkä enemmänkin niin kuin vielä sitten tuonne johtotasolle. Henkilökuntaa on aivan alimitoitettu määrä, liian vähän porukkaa. Ruokaa oli kyllä hankittu tänne meidän tuloa varten kuulemma ihan, että sitä olisi ollut riittämiin, mutta eilen illalla, eli kun eilen saavuttiin tänne keskiviikkona, niin ei saatu ruokaa sieltä hotellin ravintolasta. Kokki oli kännissä, sanoi yksi henkilökunnan jäsen ympäripäissään, joten ruokaa ei sieltä sitten saatu. Eli näinkin voi käydä, ja me ollaan kuitenkin täällä saarella niin kuin paikallisten palvelujen armoilla, jotka me ollaan kaiken lisäksi retken järjestävä organisaatio on tilannut meille tietyt palvelut, ja näitä me ei nyt sitten olla saatu. No, joo, kokki oli ympäripäissään, ei tullut illallisesta mitään. No, täällä oli pizzeria, tai tämmöinen pizzapaikka, johon me mentiin sitten syömään, eli sieltä saatiin pizzaa ja pysyttiin iltahengissä. Ja nyt sitten ollaan torstai-iltapäivässä ja meille oli tilattu sieltä samaisesta paikasta, näytänpä muuten vähän tuolta taas kauniita maisemia tasapainoksi tähän, niin meille oltiin tilattu sitten illallista tälle päivälle ja sitäkään ei ole tarjolla. Ja siis raaka-aineita ja ruokaa olisi, mutta tekijöitä ei ole ja retkeläisiäkään ei päästetä tekemään, ei vaikka hygieniapassit ja kaikki, niin ei päästetä keittiöä, ei päästetä tekemään niin kuin minkäännäköistä. Kokki on jäänyt ilmeisesti sairaslomalle ja illallista ei ole siellä tarjolla. No kaiken huippu on sitten se, että tämä paikan omistaja oli sitten sanonut tähän, että kun meitä ei sinne päästetä ruokaa itseksemme laittelemaan, niin oli sanonut sitten, että ei ole muuta kuin pizzeria tarjolla ja että menkö sinne tai olkoot kokonaan ilman. Miettikää, Uuttöön kaltaisessa paikassa tällaista palvelua, lainausmerkeissä palvelua paikalliselta hotelliyrittäjältä. Sen sijaan iso
respekti Hannan kahvilalle, Hannan Cafeelle, joka täällä on. Hän on aivan mahtava tyyppi, mahtava opas. Siellä oli keittolounasta käynyt ryhmäläiset tänään syömässä. Itse en käynyt, koska sain nimittäin jonkun vatsapöpön tuolta hotellin ravintolasta. Ja olen siis ollut tämmöisessä jonkun sortin vatsataudissa tänään. Eli olen syönyt sitten ihan, tuossa on sellainen pikkukauppa, joka on muutaman tunnin päivässä auki, niin sieltä ostin ja on sitten ihan eväillä selvinnyt tämän päivän. Mutta Hannalla olisi ollut tosiaan tuolla kahvilassa keittolounasta ja muuta, ja siellä on myöskin hänellä sitten illallista tarjolla, että täytyy katsoa, että onko itsellä minkälainen olo sitten illalla, että pystyykö syömään jotain, sitten hain ihan vaan kaupasta ruokaa. Mutta joo, ja tosiaan toi hotellin aamupala oli kyllä ihan... Siinä oli ensin niin kuin sämpylöinä semmoisia kuivia känttyjä, itse en syötäisi edes eläimille, sellaisia oli niin kuin ihan kun olisi maannut 3 päivää paikalla ja kuivunut siihen. Ja sitten kun siihen tuli toisenmallisia sämpylöitä tilalle, niin ne oli varmaan yritetty sulattaa ja mun sämpylä oli ainakin sisältä ihan jäässä. Eli hotelli- ja ravintolaa palveluille nimenomaan tuolle House-hotellille, niin arvosana 1/5 ja se 1 tähtikin menee sille ystävälliselle naiselle, rouvalle, joka siellä on meitä palvellut. Ja tämä ei ole missään nimessä hänen syynsä, että hän on kyllä yrittänyt venyä ja pyrkinyt tekemään kaikkensa, että se 1 tähti menee niin kuin lämpimällä kiitoksella hänelle. Mutta paikan johto, mä en tiedä mitä sanoo. Mä oon aivan sanaton. Siis nämä on vaan ne, mitä täällä on niin kuin tapahtunut. Meitä on 60 henkeä todistamassa, melkein 60 henkeä todistamassa, että tällä tavalla on niin kuin ravintolapalvelut täällä toiminut. Mutta Hannan kahvilalle isot plussat ja kiva, että täällä on tuo pikkukauppa, että sieltä saadaan sitten täydennystä. Mutta että näin oli hotellin johtaja sanonut, että se on pizzaa tai ei mitään, että jos ei pizza kelpaa, niin olkoot ilman. Mä en ole ehkä eläessäni saanut tällaista palvelua missään, ja mun mielestä on aivan käsittämätöntä, että näin iso ryhmä tulee tänne ja saa paikalliselta hotelli-ravintolayrittäjältä näin surkeata palvelua. Mutta seikkailua tultiin hakemaan ja seikkailua saatiin. Mutta joo, kohta on alkamassa tuommoinen opastettu käynti tonne Majakalle. Ja sitten meillä on tänään vielä iltapäivällä semmoinen ötökkäretki, missä mennään tonne hautausmaan taakse. Hei, tässä oli muuten se, mitä mä aikaisemmin näytinkin videolla, tai se näytti, että tätä muistomerkkiä, se oli tuo Tähti ja Risti. Niin Tähti ja Risti muisto moottorikuunari Drakenin Haaksirikosta vuonna 1929. Eli toi on se. Toi on ihana. Ihana rupisammakoita, varmaan käärmeet, no kumpiakaan en ole nähnyt. Mutta tosiaan niin tällaista. Katsotaan, mitä reissu tuo vielä tullessaan. Matka on vielä kesken, mutta että tuolla istuu, tuolla on majakka ja tuolla on Hannan kahvila ja siellä istuu meidän ryhmäläisiä ja Hanna on ilmeisesti myöskin venynyt ja hän on tarjonnut hyvää palvelua ja ilmeisen hyvää ruokaakin, että näin ristiriitaiset kokemukset voi olla tällaisessa paikassa, kun ollut vähän harmittaa tavallaan tuon ravintolan puolesta, mutta tietysti se on johtaja tekee päätökset ja en tiedä mitä hän aikoo tehdä niillä kaikilla ruuilla, jotka sinne sitten jää heille käsiin pilaantumaan. Ehkä syöttää ne sitten seuraavalle ryhmälle tai en tiedä. Mutta sillä harmittaa kyllä, mutta Uuttöön paikkana ihana ja tässä näkyy vähän näitä kylän rakennuksia. Ja nyt mä lähden menemään tuonne Majakalle päin, niin katsotaan mitä tässä tulee. Mutta tämmöiset armottomat arviot ja kokemukset tähän mennessä, niin en mä tiedä mitä sanoa. Mä oon ihan sanaton. Mutta tulkaa Uuttööhön.
Ja käyttäkää Hannan palveluita, nauttikaa luonnosta, mutta ton hotellin ja hotelliravintolan varaan ei kannata kyllä näköjään laskea yhtään mitään. Mutta ei mitään, hei, tästä jatkuu, let's go! Siellä on meidän mahtava opas Hanna, jonka Hannas Horizont kahvila pelastaa meidät ja meidän ruokailun tänään. Eli Hannalle isot respektit. Hanna on tuolla punaisessa paikassaan. Niin häneltä saadaan tänään ruokaa. Hannas Horizont 5/5 jo tässä vaiheessa. Tai 6/5. Ollaan ötökkäretkellä tällä hetkellä. Ja tässä on jotain tämmöistä jääkauden aikaista merenrantaa tai ihan valtava kivikko. Mut joo, ötökkäopas menee edellä. Olen nyt menossa tänne hautausmaalle, eli tämmönen pieni kivi muureilla tämmönen pieni. Sinne tutustumaan seuraavaksi. Hei, joo, vielä tähän meidän kaikkeen tämän hotelliin, majoitusliikkeen ihmeelliseen liiketoimintaan liittyen, niin tässä on tullut vaikka mitä käänteitä. Yhtäkkiä sitten se ei sit ollutkaan enää se pizzeriakaan tänään auki, ja sitten se olikin auki. Mutta Hannas Horizont, Hanna Kovanen, suosikaa Hannan palveluita, jos tuutte Uuttööhön. Nimittäin Hanna pelasti meidät, koko meidän melkein 60 hengen, tai montako meitä nyt on tulossa tänne, ehkä puolet, mutta joka tapauksessa Hanna valmisti meidät ruuat ja hyvännäköiset ruuat valmistikin ja ruokkii ja pelastaa meidät näiden kaikkien kummallisten hotelliravintolakäänteiden jälkeen. Eli jos tuutte Uuttööhön, ihana saari ja ihana kohde ja ihanaa luontoa, mutta toi hotellifirma sössi, mutta Hannas Horizont, eli tämä Hannan kahvila, niin Hannalta on tullut mahtavaa opastusta meille ja hän on kierrättänyt meitä kohteissa ja nyt me saadaan vielä häneltä ihanat ruuatkin, niin ihan siis niin kuin Hannalle 6/5, että näin. Yes, ja katsotaan mitä muuta tulee. Niin, televisio ei muuten toimi hotellihuoneessa. Unohdin sen ehkä aikaisemmin sanoa, kun listasi. Eikä ollut, joo, kaiken näköistä täällä on tullut, mutta ei se mitään. Huomisaamuna, siis aikaisin huomisaamuna on lähtö jo kotiin, eli sitten jää nämä maisemat täältä taakse. Mutta tulipahan käytyä ja hankittua elämyksiä, ja tosiaan niin nyt me käydään ruoan kimppuun, mutta Hanna is the best. 6/5. No niin, me lähdettiin vielä iltakävelylle ja Majakan valoja tuolta ihmettelemään, eli siellä on Majakan valot. Ja vitsi kun täällä on näitä hyttysiä. Nyt tuleekin hienoja kuvia tämmöisessä pehmeäsävyisessä iltaväreissä, niin hienoja kuvia saa juuri nyt. Eli tuolla näkyy Uuttöön Majakan valo. Ja katsokaa miten pehmeitä ja ihania sävyjä on tälleen 10:10 illalla. Eli tänään on meidän viimeinen ilta täällä ja aamulla aikaisin lähtö. Ja hei, sen verran vielä piti sanoa tästä meidän hotelliyrityksen ja ravintola saagasta, että meiltä oli yksi meidän järjestäjistä oli tälle omistajalle halunnut keskustella hänen kanssaan ja tämä omistaja oli todennut, että voitte antaa omistajalle palautetta
ja omistaja olen minä. Eli tämmönen vastaanotto oli sillä palautteella. Mutta onneksi oli Hannas Horisont, joka meidät pelasti ja muutenkin meistä on pitänyt hyvää huolta, joten edelleen Hannalle 6/5 arvosana tästä, minkä Uuttoos House Hotel mokasi, niin sen Hanna pelasti. Ja ehkä mä huomenna vielä tosiaan kuvaan laivalta ja näytän vähän tuolta saarekuvaa. On tää kyllä ollut, me puhuttiin tuossa just ryhmäläisten kanssa, että tää on ollut ihan niin kuin tragikomedia ja kaiken lisäksi samalla vielä dokumentti. Mutta vitsi, täällä on näitä hyttysiä. Mutta nyt mä otan tuolta retkikaverit kiinni ja sit mä sanon hyvää yötä ja aamulla on aikainen lähtö. Eli viimeistä paluupäivää kohti mennään. Hyvää yötä. No niin, ei mitään hyvää yötä, kun nyt piti vielä täältä toisesta suunnasta ruveta ottamaan tuolta majakan valoista kuvaa. Vitsi, miten hienosti näkyy. Wow. Wow. Noin, no niin, nyt tuli vielä täältäkin kuvakulmasta kuvattua. No niin, ja vielä tässä pari juttua. Eli tämä rakennus on semmoinen, mihin muistatte, kun tuossa aikaisemmin kerroinkin jo, että Estonian uhreja tuotiin tänne Uuttööhön, koska tämä oli lähin niin kuin paikka mihin tuoda, niin tähän rakennukseen on sitten tuotu ruumiita. Eli ihan tämmöinen historia on, surullinen historia tällä paikalla. Eli tähän on tuotu niitä vainajia. Ja sitten tuossa on tuo helikopterikenttä. Ja nyt me mennään tuolle semmoiselle muistopenkille. Täällä ei ole sitä muistomerkkiä ole, mutta muistelupenkille. Menisin kaatua. No vielä yksi juttu. Tuolla kuu on ihan punainen tai ruosteen punainen. Harmi, että en kyllä saa puhelimen kameralla punaista väriä toistettua. Ajattelin vaan kokeilla, että näkyisikö kuu punaisena niin kuin tällä. Ei varmaan, mutta ihan punaisena se siellä näkyy. Todella upea. Voi että. No niin, me ollaan paluumatkalla jo ja jäi silloin tulomatkalla kuvaamatta nämä Aspö ja Nööttö, jotka oli tämän aluksen nämä välipysäkit täällä ennen Jurmoa ja Uuttöötä, niin nyt saavumme Aspööhön. Eli tämän näköistä maisemaa on Aspöössä. Tuolla tullaan kohta laituriin. Kops. Noin. Ja tämmöistä vähän erinäköistä. Kaikki nämä saaret on erinäköisiä, niin tämän näköinen on Aspö. Sielläkin on niin kulunut toi saaren kyltti, että laineet varmaan lyönyt ei mennä selvää saada, mutta edessämme siis Aspö. No niin, nyt seuraava etappi tai niin kuin takaisinpäin matkalla, eli ollaan tultu Nööttööhön. Tämä on Nööttöö. Ja silloin kun oltiin toiseen suuntaan menossa, niin tuolla näkyy lehmiä tuolla laitumella. Ja no tää on taas tämmönen niin kuin oman näköisensä
saari, jonka kautta ilmeisesti ainakin silloin kun oltiin menossa toiseen suuntaan, niin hyvin paljon tavaralastia tässä purettiin ja purettiin ja pakattiin ja kohta sanoo kops. Niin tää onkin nyt sitten isompi saari ja täällä on paljon enemmän taloja ja ihmisiä ja happeningia kuin mitä vaikka Aspössä. Mutta tämmönen saari on Nöttyö. Moikka taas! Olemme palanneet onnellisesti Helsinkiin. Tuolla on meidän ryhmää. Kiitos Pakkaleen ja kiitos kuskimme Bjarne, joka taas turvallisesti kuljetti meidät reissuun ja takaisin. Ja tuolla näkyy meidän ryhmäläisiä ja nyt me ollaan palattu tosiaan Helsinkiin ja täällä on perjantai-illan pöhinät alkamassa tai siis meneilläänkin ehkä jo. Ja mä ehkä lisään tuonne tekstityksiin sitten, jos tulee jotain lisättävää nyt mieleen. Ja aikamoinen seikkailu tosiaan oli. Niin mä kerkesin tässä vielä viime metreillä pelomaan oikean etusormenikin. Mutta katsotaan, miten sen kanssa käy. Ja niin, joo, ei kai tässä. Nyt täytyy vähän aikaa sulatella. Tää oli kyllä semmonen reissu, että sulatella tätä, mutta tässä kohtaa ehkä sanon, että kiitos kun katsoit tämän videon, ota kanava tilaukseen, YouTube-kanava ja muutkin Roiskaprinsessan somekanavat, Facebook ja Instagram ja kiitos kaikille teille, jotka tähän asti olette tilannut kanavaa ja toivon kovasti, että jos et vielä sitä ole tehnyt, niin tekisit sitten sen ja toisit sitten meille, niin kuin meidän työlle ja meidän toiminnalle näkyvyyttä. Ja Helsylle kiitos tästä retkestä ja järjestäjille kiitos järjestelyistä. Ja niin kuin sanoin, että nyt täytyy vähän päästä sulattelemaan näitä ja lisään vaikka tekstityksiin sitten, jos tulee mieleen jotain sellaista, mitä on unohtanut tässä mainita, mutta muutoin näihin kuviin, pieni hetki, otetaan uusi yritys, näihin kuviin, näihin tunnelmiin Roiskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!